Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, uusin Predator-leffa Predator Badlands tuli Disney Plussaan ja pistihän se heti katsella sekä arvostella, eli nyt arvostelussa Predator Badlands. Itsellä jäi teatterikierros välistä, joten katsoin tämän ihan heti samana päivänä, kun se Disney Plus-palveluun tuli. Ja syytähän oli ihan se, että meikäläinen on iso Predator-elokuvasarjan fani. Ensimmäinen on todella loistava leffa ja aina on niitä mielenkiinnolla niitä jatko-osiakin kyllä katsellut. Siellä varsinkin Dan Ratzenbergin Prey pari vuoden takaa on todella kova leffa, joten kiinnosti, että mitä hän nyt on tehnyt. Ja muutenkin nämä uudet Predatorit aina kiinnostaa. Mutta millainen leffa olikaan tämä uusin Predator-leffa? Ja mitä mieltä mä siitä lopulta olin? Ja tuoko se jotain uutta tähän elokuvasarjaan, niin näihin lähdetään hakemaan arvostelusta vastauksia. Mutta totta kai hei, mainitaan ensin, että jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuu, pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se tietenkin aina auttaa kanavaa. Ja jos haluat muuten tukea kanavaa lisää, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkevät muun muassa ennakkovideoita, ja saavat nimensä sitten johonkin päin videon kuvauksiin aina. Ja sillä tavalla voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Ja iso kiitos kaikille, jotka tuette kanavaa. Ja jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa elokuvia. Siellä kun käytät koodia Leffahullu15, niin saat 15% alennuksesta. Eli kannattaa käydä katsomassa, mitä kaikkea sieltä löytyykään. Mutta nyt arvostelun parin, eli Predator Badlands. Tämä elokuva sai etukäteen hieman lokaa niskaan, sillä ikärajaksi paljastui K12, eikä se K16 tai K18, mitä fanit haluaisivat näiltä elokuvilta tai mitä ne on aiemmat osat ovat olleet. Mutta itse olen sitä mieltä, että tässä leffassa se ei haittaa, vaan se on aika juuri sopiva ikäraja. Tämä on sopivan hurja. Tällainen ison luokan blockbuster-leffa. Ja tässä on oikeasti tosi paljon korea väkivaltaa. Ja ainut syy oikeastaan, miksi sitä ei ole varmaan isompi ikäraja, on se, että spoileri, tämä on siitä erilainen Predator-leffa, että tässä ei ole ihmisiä, vaan Predator tappelee predatoreja vastaan, muita kaiken maailman mörkööttimöttejä vastaan, sekä sitten Weyland Yutanin synteettisiä, eli androideja vastaan, joten veri ei lennä, vaan se on jotain vihreää mömmöä tai jotain kipinöitä, mitä näistä androidista lentää, joten sillä tavalla on varmasti saatu ikärajaa pienemmäksi ja tämä sopivammaksi elokuvateatterin, jotta perheen nuoremmat voisivat myöskin innostua tätä katsomaan. No tämä on muutenkin ehkä semmoinen vähän nuoremmille sopivampi. Tässä on enemmän huumoria, tässä on vähän semmoista koomisia sidekick-hahmoja ja niin poispäin. Se varmasti on jollekin se ikävä asia, mutta mekään tykkäsi tästä silti ja mä viihdyin kyllä tämän parissa. Tässä leffassa seurataan siis nuorta Predatoria nimeltä Dek, joka on suorittamassa jonkinlaista aikuistumisen riittiä. Eli hänen pitää metsästää mahdollisimman vaarallinen hirviö, koska Dek on nuori ja pienikokoinen predatori tai jautija, mikä tämä rotu onkaan nimeltään tämän elokuvan mukaan, koska sitä rotua käydään hieman tarkemmin tässä läpi ja paljastuu uusia asioita tästä Predator-rodusta. Ja tämä Dek on tosiaan niin pieni, että hänen oma isänsä pitää heikkona ja sitä mieltä, että pojan pitää kuolla, joten todistettavaa riittää. No, tämä Dek sitten päätyy tällaiselle vaaralliselle Genna-planeetalle metsästämään, koska siellä on universumin pahimpia olioita ja siellä on kaikkein isoin öttimötti ja jopa hänen oma isänsä pelkää tätä öttimöttiä, niin sen kun hän menisi sitten tappamaan ja veisi sitten Drophynä isille, niin isi ehkä sitten arvostaisi häntä. No, siellä Genna-planeetalla hän tapaa Weyland Yutanin tämmöisen synteettisen, eli androidin nimeltä Tia, joka nopeasti sitten tajuaa tarvitsevansa tämän Predatorin apua suorittaakseen oman tehtävänsä. Ja sitten tietenkin
Predator tajuaa myös, että hän tarvitsee apua selvityksen tällä hurjalla planeetalla. Ja yllätys, taustalla on tämä paha jättiyritys Weyland Yutani, mikä on Alien-leffoista tuttu yritys, niin se suorittaa taas jonkinlaista omaa pahisoperaatiota siellä. Siinä siis leffan tarina pääpiirteittäin ilman suurempia spoilereita. Tämä elokuva on tosiaan siitä erilainen Predator-leffa, että nämä Predatorit on päähahmoja ja tämä on enemmän semmoista kunnon skifiä. Ollaan avaruudessa, ei ole mitään ihmisiä, ei maapalloa. Predator on niinku, tällä hahmolla on nimi, se on Dek, ja näitä annetaan niinku taustaa tätä, nämä hahmot on jautioja ja niin poispäin, ja hahmoa muutenkin inhimillistetään. Niille Predatoreille annetaan luonnetta, oma kieli ja vuorosanoja, koska ne on päähahmoja tässä, tämä Dek varsinkin. Jotkut valittaa tietenkin sitä, että tämä ei ole enää se pahis Predator, mikä siellä sitten on ihmisiä vastassa, vaan tämä on enemmänkin hyvis, tai ainakin jonkunlainen antisankarihahmo, joka sitten ehkä myös kasvaa niin kuin, ihmisenä, vaan siis oliona tämän leffan aikana. Tässä myös näytetään, miten rankkoja on Predator öttimöttien perhesuhteet tai miten he taistelee toisiaan vastaan, jopa veljiä vastaan, jotta selviää aina kuka on se kovin. Tässä nähdään paljon uusia Predator-aseita, aluksia, muuta teknologiaa. Joo, totta kai on paljon muutakin tuttuakin Predator-asetta ja näin poispäin. Ennen kaikkea on kaikennäköisiä uusia planeettoja ja muita hirviöitä, joita sitten Predator metsästää ja jota vastaan taistellaan. Eli tämä on koko leffa avaruudessa, ei käydä siellä maapallolla, joten ollaan tosi paljon enemmän skifin ääressä. Ja tämä on enemmän semmoinen, mulle tuli niin kuin mieleen Predator meets Star Wars, eli on paljon kaikennäköisiä muita Alien-hahmoja, ei siis sitä xenomorfia Alien-leffoista, vaan siis muita tämmöisiä avaruusöttimöttejä. On myös vähän niin kuin söpöjä avaruusöttimöttejä ja kaunista avaruusmaisemaa ja niin poispäin, ja avaruusentiteettejä ja on jopa jonkunlaista Predator-valomiakkaakin. Ja sitten kun tämä Weyland Yutani, tämä iso paha tuolta Alien-franchisesta on mukana, niin tulee semmoinen vähän Star Wars-fiilis. Ja tässä opitaan se tosiaan, että Predator-rotu on nimeltä Jaut, ja kuten mä aiemmin sanoin, eli opitaan paljon uutta tästä rodusta. Tämä päähahmo Predator eli Jaut, ja on siis nimeltään Dek oikein, ja ollaan siellä Kenna-planeetalla, jota nämä jautiat sanoo tämmöisen kuoleman planeetaksi, ja se on täynnä tappavia olioita. Ja sitten on tämä Weyland Yutanin syntetisoidi androidi nimeltään Tia, joka on sitten myös isossa roolissa tässä. Häntä näytteleekin Elle Fanning, joka on leffan päähahmo yhdessä tämän Dek Predatorin kanssa. Ja mä just katsoin itse asiassa Elle Fanningilta tai leffan, jossa hän oli, eli tämä Sentimental Value samalla viikolla, niin oli tosi hauskaa katsoa kahta aivan erilaista Elle Fanning-roolia. Sitten Sentimental Values tulee hetken kuluttua myös arvostelukanavalle. Ja Elle Fanning vetää varsin hyvin tällaisessa blockbuster-leffassa sitä semmoista päähahmon roolia tai sivuhahmon roolia tämmöisessä blockbuster-skifileffassa, toimii varsin hyvin siinä. On vähän humoristinen hahmo ja se hahmo, joka on koko ajan oikeastaan äänessä, koska Predatorit nyt ei niin paljon välttämättä puhu ja pukahda. No sitten tämä Dek Predatoria näyttelee puolestaan Dimitrios Schuster-Golmantangi, isokokoinen kaveri, joka siellä koko ajan Predator-puvunsa on heilumassa. Oikeastaan muita näyttelijöitä tässä ei pahemmin nähdä, sillä muut hahmot on jotain olioita, jotka on tietokoneella tehtyjä avaruusöttimöttejä tai sitten Weyland Yutanin androideja pikkurooleissa, eikä niin erikoisesti näyttelijöitä ole. Tämän ohjaajana tosiaan toimii taas Dan Trachtenberg, joka ohjasi sen viime vuonna tulleen Predator Killers of Killers -animaatioelokuvan sekä sitten sen vuoden 2008
2022 Predator-elokuvan Prey. Ja mun mielestä Trachtenberg tekee varsin hyvää työtä ja laajentaa tätä Predator-franchisea nyt oikein urakalla. Ja Trachtenberg vastaa myös tästä kässäristä yhdessä Patrick Aisonin kanssa. Kaiken kaikkiaan tämä leffa oli mun mielestä hyvä avaruuskifiä, varsin viihdyttävä elokuva, vaikka ehkä enemmän se just perheen nuoremmille myös suunnattu. Tässä on enemmän huumoria, niin kuin mä sanoin, tämä ei ehkä ole niin verinen, vaikka sitä mättöä onkin kunnolla, koska se on avaruusolioiden verta, eikä ihmisen, niin siksi se on se K12, mutta mua se ei pahemmin häiritty. Mä oikeasti tykkäsin tästä leffasta tosi paljon. Tämä vie tätä franchisea nyt eri suuntaan, ja se on ehkä ihan hyvä, koska varsinkin se Predator-leffa oli aika surkeaa kamaa, niin tosi hyvä, että nyt on tämä Prey ja sitten tämä ja sitten on animaatiota myös mukana, niin Trachtenberg on lähtenyt sitten oikein kunnolla tähän Predator-maailmaan ja vie sitä sitten ihan uusille leveleille. Ja kyllä mä viihdyin tämän parissa. Arvosanaksi mä antaisin tälle ehkä sen 8/10, eli varsin viihdyttävä, keskitasoa parempi, ei päästä tietenkään sinne alkuperäisen Arskan leffan tasolle, ja tämä ei ole semmoista pelottavaa kauhua, niin kuin se ehkä oli. Tämä Predator ei ole tässä se pahis, vaan se on se päähahmo, mitä seurataan. Ja tämä on enemmän just semmoista skifiä, semmoista vähän Star Wars-tyylistä, vähän semmoista sopii perheen nuoremmille, just se K12, eli sopii sen ikäisillekin hyvin. Ja ehkä tämä on sitten se, mikä sä näytät nuoremmille lapsille sitten ensimmäistä kertaa, jos haluat tästä elokuvasarjasta jotain näyttää. Ja mä pidin myös siitä, että on enemmän just tällaista avaruuskifiä, eikä taas olla siellä maapallolla ja ihmisiä vastaan, vaan taistellaan kunnon saalisteja vastaan saalisteja, koska se tuo jotain uutta tähän elokuvasarjaan, ja se, että ihmisiä vastaan ollaan aina, niin se on vähän tylsää, koska yleensä Predator tappaa suurimman osan niistä ihmisistä, kunnes yksi on se kovempi, niin sanotusti tappaa sen Predatorin, ja se on aika kulunut konsepti. Niin hyvä, että ollaan vähän uudistettu tätä elokuvasarjaa. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä? Tykkäät, et, miksi et? Tai aiotko katsoa nyt, kun se Disney Plussaan tuli? Mikä on sun suosikki Predator-leffa tai Predator-jatko-osa leffasta? Millaista Predatoria sä seuraavaksi haluaisit nähdä? Ja ootko sä tyytyväinen näistä Dan Trachtenbergin tekemistä Predator-leffoista? Pistä kommenttiin ja pistä Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.